No niin, terve YouTubea. Tässä ajattelin tehdä videon tästä Iiron ihmerummusta. Tässä on mulla on kurkku kipeä. Tässä on Iiron ihmerummus. Joo. Tässä on kaikenlaisia. Tää toimii niinku kuulokkeilla. Sitten tossa on toi paneeli, mistä voi. Siinä on nyt acoustic funkki. Tässä voi valita noita kaikenlaisia musiikkeja. Ja tässä on 2 tsuki, mitä nää nyt on, tämmösiä kapuloita. Sitten tossa on kato USBin tämmönen, näitä saa ihan kaupasta, tai siis tommosista, missä tää nyt on. Se piti tommosenoinen, ja sit voi alkaa vaan hakkaa näitä rumpuja. Pitäis olla 2 rumpua, tai näitä, mut ei mun riitä kädet, kun mulla on tää. Sitten tossa on toi. Joo, no mutta siinä oli Iiron ihmerummut ja silleen.